No Jukka tässä terve. Tämmöinen poikkeusaika on aika hankalaa meille useimmille. Me joudutaan muuttamaan meidän rutiineita, joudutaan jättämään tekemisiä, menemisiä väliin, pitää etäisyyttä ihmisiin, löytää uusia toimintatapoja. Myös talous kärsii, monet tämmöiset tavalliset terveydelliset ongelmatkin korostuu, mielenterveysongelmat, kaikenlaiset muut. Tämmöinen epävarmuus tulevasta on vähän rassaavaa, varmasti lähes meille kaikille. Puhumattakaan siitä, että on ihmisiä, jotka menettää terveytensä ja henkensäkin tämän pandemian seurauksena. Mutta löydetäänkö me hyviä asioita tästä? Koitetaan vähän tarkastella, pohtia siltä kantilta, että voisiko näissä olla jotakin hyviä puolia kuitenkin kaikkien vaikeuksien keskellä. TV. Yksi mikä itsellä tulee mieleen, niin tämä on ehkä konkreettinen pysähdys ilmastonmuutoksen, ilmansaasteiden kannalta, koska nyt monet isot kaupungit on joutuneet hillitsemään liikennettä, ihmiset pysyttelen kotona. Ja tosi monessa paikkaa huomattu, että tämä ilmasto on huomattavasti kirkkaampi ja parempi. Semmoiset ihmiset ehkä jossain Pekingissä, isossa kaupungissa ensimmäistä kertaa huomaa, että minkälainen voisi olla puhdas ilma. Sitä me ei ehkä välttämättä niin täällä Suomessa osata arvostaakaan, että kuin arvokas asia ihan puhdas ilma on. Ja tämmöiset saasteet hetkeksi katoaa, niin saattaa saada myöskin koko ilmastonmuutoksen kannalta miettiä uudelleen asioita, työtapoja. Voitaisiko työskennellä enempi etänä, miten me voitaisiin vähempi matkustaa ja minkälaisia ratkaisuja voitaisiin tehdä, että tämä tulevaisuus olisi kestävämpää kehitystä. Me tarvitaan kasvua, työpaikkoja, me tarvitaan rahaa, että saadaan terveydenhuoltoa, kaikenlaisia palveluja ja saadaan autettua myöskin maailman köyhimpiä. Että ihmisiä saadaan pois absoluuttisesta köyhyydestä ja tämmöisestä tosi pahasta nälänhädästä. Mutta voidaanko me tehdä tätä kasvua terveemmällä tavalla? Myös mä näen tutkimukseen, tieteelliseen tutkimukseen. Me on huomattu tässä, että tässä ei enää rukoukset ei auta, hopeavesi ei auta tämmöisessä tilanteessa, vaan me tarvitaan tieteellistä tutkimusta, tarvitaan yhteistyötä maailman tutkijoiden välillä, rahaa tutkimuksiin. Eli varmaan tämä tieteellisen perustutkimuksen lääketieteen merkitys tulee sen arvostus, uskoisin, että tulee nousemaan sairaanhoitajien työn ohella. Se on kuitenkin meidän yhteiskunnalle tosi tärkeä asia. Ja me monesti hyvinä aikoina, kun ei ole mitään ongelmia, niin mä ainakin myönnän, että mä monesti sivuutan sen, että meillä on vaikka lääketieteellinen, meillä on hyvä hammashoito. Voidaan mennä lääkäriin, kun meillä on jotakin ongelmia. Ja meillä on viimeisin lääketieteellinen tieto yleensä sairauksiin käytettävissä. Sen loppujen lopuksi siellä takana on tosi paljon tutkimustyötä, joka täytyy jotenkin rahoittaa ja se ei näy heti. Puhutaan tämmöisestä perustutkimuksesta, NS Blue Sky-tutkimuksesta, josta ei vielä etukäteen voida tietää tarkkaan, että mitä hyötyä siitä on. Ja vähän liittyy tähän edelliseen tauti X. WHO lisäsi parissa vuotta sitten varoituksen tauti X:stä ja tämä on toki tieteen piirissä tunnettu jo pitkään, että aina tulee pandemioita. Tämä ei varmaan ole mikään nyt tämä korona, COVID-19, tämä ei ole edes lähellekään pahin tauti X. Eli tämä voisi käsittää vähän niin kuin harjoituksena siihen tulevaan, joka on paljon tappavampi, paljon vaarallisempi terveydelle. Ja me saadaan tässä vähemmillä, toivottavasti mahdollisimman vähillä kuolonuhreilla harjoiteltua sitä yhteistyötä maailman kanssa, maailman muiden valtioiden kanssa, sitä tulevaa todellista tauti X:ää varten, joka leviää nopeasti, joka on surmaavampi myös nuorille, lapsille mahdollisesti. Silloin ei voida paljon harjoitella yhteistyötä, silloin ei voida huoltovarmuuskeskuksesta tsekata, että miten tieto liikkuu, miten on huoltovarmuuskeskuksissa sekä terveydenhuollon toimijoilla näitä varmuusvarastoja. Silloin ne täytyy olla olemassa.
nyt me saadaan jonkun verran anteeksi. Tämä ei ole niin vaarallinen kuin tämä voisi olla. Viimeisempänä, mitä mulla on listassa, mutta ei vähäisempänä, on se oma kehitys. Tällä kanavalla puhutaan paljon just tästä omasta kehityksestä sen kautta. Ja tämä oma kehitys, tämä on aivan loistava paikka tehdä huomiota omasta itsestä. Tämä on loistava paikka kasvaa. Jos ei me olla semmoisessa ammatissa, että meidän täytyy työskennellä teholla ja tällä ei olla koko ajan vauhdissa, niin meille jää luultavasti enempi vapaa-aikaa, mitä jäisi tavallisessa arjessa. Ja me voidaan käyttää se hyödyksi. Ihan semmoisia asioita voidaan tutkailla. Mä tutkailin tuossa omaa reaktiotani, milloin tämä COVID-19 alako tulee Suomeen asti. Ja huomasin itsellä omia kieltomekanismeja, että mä yritin vähän vähätellä, vaikka mä seurasin uutisia, mutta mä en ottanut sitä tosissaan. Vasta se, kun tämä hallituksen tiedotustilaisuus oli Suomessa, taisi olla 11.12. maaliskuuta, mä aloin huomaamaan, että nyt tässä tulee oikeasti tilanne päälle ja täytyy muuttaa omia käsienpesurutiineja vieläkin kattavammaksi. Ja voidaan huomata, kun tarkkaillaan omaa suhtautumista uutisiin, mitä tämmöiset epävarmuustekijät aiheuttaako se pelkoja meissä ahdistusta. Me voidaan sallia siinäkin kaikki tuntemukset. Tarkkaillaan vaan. Se on ok pelätä, se on ok ahdistua uudesta tilanteesta. Tosi tärkeää, että antaa sen keskustelee ystävien, läheisten kanssa, ammattiauttajien kanssa, videolla pääsee yhteyksiin. Mieli.fi, sieltä löytyy päivystystä myös, jos on niin kuin kriisitilanne, jos on paha, ei ole ketään kelle jutella, niin mä laitan linkin tuohon kuvaukseen, mistä saat lisätietoa, josta saat ammattiapua ihan ilmaiseksi, juttuapua, jos on tarve. Ja me voidaan kasvaa tämän kriisin seurauksena. Me otetaan vastaan kaikki tuntemukset kehossa, mitä meille syntyy. Me voidaan tarkkailla omia ajatuksia, meneekö ne tulevaisuuteen, huolestuuko ne tulevaisuudesta. Voidaan hyväksyä kaikkia. Voidaan sitä myötä kasvaa enemmän resilientiksi, ottamaan vastaan tunteita ja löytämään semmoisia omia selviytymiskeinoja, niihin terveitä selviytymiskeinoja. Me ei lähdetä sinne viinakauppaan hakemaan viinaa, vaan me voidaan ehkä lähteä pienelle kävelylle, soittaa ystävälle, läheisille, tukiverkostoille ja voidaan meditoida, tunnustella tuntemuksia meditoinnin kautta, rauhoittua paikalleen. Nyt meillä on lupa rauhoittua. Voidaan persepenkissä pelastaa ihmishenkiä. Se kannattaa käyttää hyväksi. Joskus on hyvä pysähtyä ja miettiä, että tarviiko mun tällä hetkellä tehdä mitään. Onko mun paras ehkä tällä hetkellä rauhoittua, vaikka joku turvallinen paikka kotona. Istua, rauhoittua, kuunnella omia tuntemuksia. Ehkä pistää paperille ylös asioita, miten tuntee. Ihan nyt voi pysähtyä vähän, että onko mä mun elämää viemässä oikeaan suuntaan vai voisiko tulla jotakin uusia juttuja, mitä mä haluaisin tehdä. Ja me voidaan löytää tästä positiivisia asioita, joilla me voidaan pitää mieli virkeänä ja suhtautua myönteisesti tulevaisuuteen. Tästä opitaan ihan varmasti. Jokainen voidaan oppia itse ja yhteiskunnan tasolla. Maailmanlaajuisesti me opitaan yhteistyötä, reagointia. Se vaatii pikkusen tsemppiä kaikilta meiltä ja armollisuutta itseä kohtaan kaiken tsempin keskellä. Kuitenkin on hyvä olla just nyt. Kiva, kun olit mukana. Peukuta, jos tykkäsit tai liityt tilaajaksi, jos et vielä ole. Ja mielenkiintoista juttua taas ensi videolla tulossa, niin tsempataan positiivisella mielellä eteenpäin. Morjens!